Hyvää huomenta, rakkaat konkelot. Tämä on se päivä, maanantai-päivä, kun minä lähden sinne Joensuuhun sedetyshoitolääkärin puheille. Ensimmäistä kertaa saadaan selville aikataulut, kestot ja tämmöiset kaikki muut hässäkät. Niin minäpä ajattelin, että pistetään tästä taas kerran tämmönen My Day-tyyppinen juttu. Eli me otan kameralle nyt tätä reissua tässä ja luvassa on kaikkea muutakin. Kyllä. Hei. Minä menin sanomaan, että kesä on pitkällä, niin katsokaa jäät. Jää ei ole enää niin selkeä. Onneksi ei jäänyt maahan. Imeeke paskoo sato. Eli lunta sato aamulla. Yäk. Joo. Hei. Tämä aamu ei ollut eilisen kanssa. Tai veljeksiä eilisen kanssa. Tänä aamuna ei koskenut oikeastaan mihinkään, joka oli sinänsä aika hyvä. Hitto, me sain nuormoja, kun me hakemassa polttopuita. Joo, eli tänä aamuna ei ollut pakotuksia eikä mitään muitakaan juttuja, niin ihan erilainen fiilis on, paljon parempi fiilis. Työhommia sai tuosta aamusta vähän hoidettua. Kävin tuonne pelikanavalle moikat sanomassa ja tosiaan kertomassa, että pelistriimejä varmaan harvaksemmin on nyt muutamien viikkojen aikana, koska todennäköisesti mulla menee aamupäivät siellä Joensuun reissulle sädehoito ja sen jälkeen pitää tehdä töitä. Työrintamallakin kuuluu, että on jonossa juttuja, mutta edelleen saisi olla ainakin 3-kertainen määrä. Ainakin 3-kertainen määrä kerkisin tehdä kaikista näistä reissusta ja hoidoista ja kaikista huolimatta. Ei tunnu missään. Ei tunnu missään. Hyvä, mutta ei mitään. Miepä laittelin tähän filminpätkiä peräkkäin ja katsotaan sitten. Illalla tulee todennäköisesti julkaisu. Palataan. No niin, kello on 11:15. Päästiin ajelemaan Joensuuhun päin. Tiet on vielä huonossa kunnossa. On möykkyjä, on monttuja. Moottoriverkkivalo pallaa, mutta ei se anneta häiritä. Kyllä, eli tosiaan niin tuossa kun aamusella kävin katsomassa kannasta vähän tietoja etukäteen, niin huomasin niistä verikoetuloksista, että valkosolut on hirmu korkealla. Eli tulehusarvojahan sanoo, mitä ne on, leukosyytit ja nekrofiilit. Mitä ne on? Joo, niin sillä tosiaan tuntuu olevan vähäsen tulehusta piällä, mikä nyt on ymmärrettävää tietenkin. Totta kai mulla on tulehukset päällä. Se on jännä, kun vitsi kun en muista mikä se nekrosyytti, B-neuro, natri, joku systeemi, joku nekrottihan se oli, niin se ilmoittaa, että bakteeritulehusta, mutta eihän minulla mitään bakteeritulehusta, kun mulla on ihan vaan reumatulehus. Mutta valkosoluthan ne on aina ne, mitkä ilmoittaa. Joo, niin tosiaan nyt lähden ajamaan ja sitten ajatuksena on vähän lääkäriltä kysellä että onko heillä niin kuin mahdollisuutta vähän kysellä sinne reumapuolelle päin tai jonnekin päin, että mikä se mahtaisi olla tämä väliaikainen reuman lääkitys. Eihän se heille kuulu, mutta pakkohan mun tämä on ensimmäinen lääkäri, joka mennään kasvotusten. Niin kysellä vähän siltä ensimmäiseltä lääkäriltä, että onko mulla mitään niin kuin mahdollisuutta saada mitään lääkitystä näiden hoitojen ajaksi. Muuta kuin sitä kortisonia, koska emme usko, että kortisoni saa syvä ihan niin kuin piäliäkkenä. Joo. Onneksi ei saa lunta nyt. Tyhjä on tie. Kutostie. Näin. Pikkusen yrittää lunta häpsi, mutta ei kovasti. 80 rajoitukset on vielä. Ja ajetaan 80 sitten. Sitten tuosta itse asiassa vakkari päälle, niin ei pääse edes luiskahtamaan ylinopeuteen.
Joo, kyllä. Ja jännä mielenkiintoista lähti kuulostelemaan, että miltä se näyttää ja mikä se on se hoitoarvio ja miten pitkä säteilytys on. Menin lukemaan säteilyhoidosta vähän terveyssivusto tai jotakin vastaavaa, niin 1-3% säteilyhoitopotilaista niin saa säteilyhoidosta uuden syövän. Arvatkaa miten minulle käypi. Hei, ei, siis nyt on manifestoija, että ei todellakaan. Minä en kuulu siihen 1,3%. Minä kuulun siihen yli 90% väestöstä, joka saa täyden hyödyn sädehoidosta. Täysi hyöty. Carlos palaa murusiksi jo pelkästään tästä käsittelystä. Kyllä, se on ihan selvä homma. Estetään Carlosta puoliintumasta ja saadaan nuo terveet solut siitä sitten virkkoomaan. Kyllä. On se jännä paikka. On se jännä paikka. Mutta mitä? Tää kuuluu tähän minun nyt tähän hoitopolkuun. Ja tähän hoitopolkudokumenttiin kuuluu nyt tämä, että mikä on sädehoito, miten se toimii, miten pitkään se kestää ja mitä siinä on vaikutuksia. Nyt pääsette näkemään sitten jatkossa. Eli seuraavat viikot nähdään sitten, että miten minulle vaikuttaa sädehoidot. Tuleeko siitä mitään negatiivista vai onko pelkästään sitä parasta positiivista vaikutusta vaan. Kyllä. Mutta mitä, minä jatkan ajelemista Joensuuhun päin. Onkin tämmönen harmaa keli. Erittäin harmaa keli ja yrittää sitä lunta väkisissä. Joo, palataan Joensuun päässä asiaan. Joo, tässä on tullut sitten myös kommenteissa paljon tätä ruokavalio lisäaine neuvoja. Kiitoksia erittäin paljon niistä tosiaan. Mulla on tuossa ollut ihan hyviä tärppejä, mä oon kattonut niitä. Hitto kun mulla olisi vain enemmän aikaa katsella niitä videoita, mitä on linkattu. Siellä on just tosiaan esimerkiksi syövän itsehoito jutuista ja tämmöisistä. Mutta lähinnä siis tärkein pointti tässä nyt on. Eli yrittäisin, jos olisi ruoka-aineita tai lisäaineita, tämmöisiä lisäravinteita, muun muassa MSN, eli rikki, mikä se oli, metaanisulfitti, joku emulkontiaine. Niin siitä me katsoin, että joo, voisi olla aika hyvä. Kiitoksia vinkistä. Se ei ole paha hintainen. Kun lähinnä tässä tämä juttu on, että jos lähtee näille raalle, niin kun nyt oli tullut vinkki tuonne sähköpostiin Lion Dietistä. Eli puhtaasti vedetään naudanlihaa, vettä ja suolaa. Niin siinä on muutama juttu. Heti tuli pointteja siitä, että minun pitäisi jättää saunakaljat pois. Ei onnistu. Gluteenittomat myös. Kaikki kasvikset, kaikki hässäkät. Mutta kun tilanne on se, että minä en saa laihtua enää yhtään. Minun pitäisi nimenomaan nyt bulkata ihan järkyttävästi. Minun pitäisi saada massaa tällä hetkellä ennemminkin kuin laihtuu. Eli minun pitäisi olla tällä hetkellä oikeastaan bulkata ihan järkyttävästi, että ja nimenomaan kun pitäisi saada sitä jonkinnäköistä lihastreeniä, joka nyt on aika rajoittunutta näiden tulehuksien takia. Toivottavasti kamera kestää, tuossa se on kolmijalalla. Niin tosiaan, että painoa pitäisi saada enemmän nostettua. No, viikonloppuna paino nousi kyllä 3 kiloa. Söin aika paljon kauraleipää.
söin meetwurstia, söin makkaraperunoita. Perjantaina oli mäkkäripelti. Ai vitsi, se on hyvä mäkkäripelti. Eli tehdään niin sanottu McDonald's hampurilais Big Mac. Niin se on Big Mac-pelti. Eli tehdään niin kuin samat ainekset, mitä Big Macissa on. Niin vetästään vaan pellille. Eli tehdään ranskan perunat. Siihen paistetaan jauhelihaa. Tehdään niin sanottu hampurilaiskastike. Lyövään juustot päälle ja salatit päälle ja ei kun kituusia. Ai jumalista, me söin saunan jälkeen 2 annosta. Mistähän johtuu, että paino noussut. Niin nimenomaan se, että pitäisi saada painoa nostettuun, mutta ei kumminkaan sokerilla eikä vehnää sisältävillä tuotteilla. Nyt pitää muistaa se, että vehnänä ja vehnää sisältävät prosessoit ruuat. Sama niin kuin sokeri. Sokeri on prosessoitu joka ikisen paikkaan. Se pitää katsoa, että mitä ei ole. Niin tästä me vastailin kanssa, että on melko kallista, että muu perhe ei lähde tähän hulluuteen ollenkaan mukaan. Ei ollenkaan. Niin se tulisi aika kalliiksi, että minä ostaisin itselleni nautaa kilon päivässä. Ja muu perhe söisi sitten normaali ihmisten ruokaa. Tulisi tosi kalliiksi. No, katsotaan nyt mitä tapahtuu. Mutta se tosiaan, että se possu. Possu on kanssa sanottu, että onko se nyt pahaa. En tiedä, minusta se on hyvää. Ja niin kun sama juttu kuin eilen söin edelleen leipää ja otahan nyt. Taisin syödä possupihviä, sitten grillasin ne makkarat. Niin tulehuksia ei ainakaan ollut yhtä sen enempää kuin edellisenä päivänä. Itse asiassa edellisenä päivänä oli paljon enemmän. Lauantaina. Ootahan nyt. 1+1. Saunaoluet ja Big Mac-pelti runsaasti nautittuna. Löytyykö siitä nyt se yhtäläisyys tuohon eikä kun se oli sunnuntaina se kivu, nythän maanantai. En tiedä, en osaa sanoa. Jotakin tässä on. Mut kumminkin. MSM, eli luonnonmukaista rikkiä. Sitä minä testaan. Ja oliko se lysiiniä? Mutta tässäkin on kommenttia tullut, että aminohappoja ei taas saisi syövää ollessa päällä syyvä. Ota tässä nyt selvää. Tässä on joka suuntaan niin paljon neuvoja ja uskomuksia, että en osaa itsekään enää sanoa. Mutta ei mitään. Palataan näistäkin asiaan. Katsotaan mitä tapahtuu. Matka jatkuu. Nyt aletaan olla Joensuun keskustassa, niin ajettahan tai keskusta. Eikä mitä tää on? Niinivaara. Tämähän on laitakaupunkihan tää on. Ajelen auton talliin ja lähden käymään siellä lääkärillä juttelemassa. Joo. Siellähän melkein aurinko paistaa. Kiitoksia Volvo-kuski aikaisesta vilkusta. Miksi ihmiset vilkuttaa vasta sitten, kun ovat jo kääntyneet pois kiertoliittymästä? En maalaistollona oikein ymmärrä. Tuosta vilkku pitäisi näyttää aikaisemmin. Kyllä. Siellä tosiaan Joensuun päässä niin aurinko paistaa tosi nätisti.
Täällä on hirveästi näitä ihmisen kuvia tien varsilla. Tässä oli hyvä vitsi. Lapsi kysyi äitiltä, miksi nyt on näin paljon ihmisiä kadoksissa? Äiti kysyy, miksi? No kun tien varret on täynnä niiden ihmisten naamakuvia. Kyllä, joo. Tosiaan eikö se lie ulkomailla tai joskin muualla, niin siellähän on noiden kadonneiden ihmisten kuviahan on tien varsilla. Nyt kun on nämä kuntavaalit ja mitkä vaalit nyt onkaan, minulle edelleenkin aivan sama mitkä vaalit, niin nyt on ihmisien kuvia, on tienvarret täynnä, niin ne on kaikki ihan eksyksissä, ne on kateissa. Edustamaan pitäisi päästä, mutta ketä ne edustaa? Itteensä. Parempaa palakkaa varmaan. Todennäköisesti. Kyllä. Ollaan S-Marketin kohdilla jo. Kohta ollaan tikkarinteellä. Siellä näyttää välillä olevan penkossakin jopa enemmän lunta kuin meillä pihassa. Missä? Kyllä. Nälkähän tuo kurni taas kerran. On se jännä, kun koko ajan nälkä. Ja hirviä jano. Nyt tämä pitäisi tehdä niin kuin varangin elämää Thaimaan maaseudulla, että kamerakuvata tuonne tielle päin koko ajan ja höpötte mitä ympärillä tai eissä tapahtuu. Miepä itsekkäästi kuvaan itseäni. Minä haluan kuvata minä itseäni. Siellä on kaiken näköistä meininkiä. Joo, siellä on taas yksi eksynyt numerolla 2441. Näytti olevan kristillisdemokraatti. Eksynyt lammas. Äänestäkää eksynyt lammas. Pohjois-Karjalan Kela-taksi. 0800. Nyt ollaan jo. Otahan tuo M-talo. Niin se K-talo on kiinni tuossa päärakennuksessa. Joo, eihän siinä mitään. Minäpä käytän vilkkua tässä vaiheessa. Polkupyöräilijät katsotaan myös selän takkaa ehdottomasti. Tähän tuo Lexus vilkuttaa oikein. Hienoja autoja, Lexuksia, Pemareita, Mersuja. Ikkuna ei muuten toimi. Uusi sähkövika rellussa. Automaattisesti ei mene pohjaan, joutuu nylkyttämään. Otetaan tuosta lipuke. Kello on 40 varttia vaille 15 minuuttia aikaa. Erittäin hyvin. Kiitoksia kuitista. Thank you. Ja onko... Kato, kun ei mene vetämällä kuin pykälän kerralla. Nyt tässä taas särkyy enemmän sähköjä kuin korjautuu tuossa systeemissä. Oiskohan täällä reikä? Kovin on ahtaita, mutta tuossa kyllä mie tuohon ajan Audi A6 ja Fordin väliin. Tehdään sille. Niin pitkään kuin ei kuulu komps, niin on hyvä. Alright. Minäpä lähden lääkärin luokse, niin katsotaan mitä tapahtuu. No niin, nyt on käyty lääkärillä. 1,5 tuntia kesti tämä keikaus. Ja. Nyt ne on selvillä. Eli keskiviikkona 9.4. syntymäpäivänä niin lähdetään ottamaan PET-CT-koneella kuvaa tuosta alueesta, mikä ruvetaan tykittämään. Eli tarinahan oli se, että
katsottiin tuo alue tuosta. Ja alueeseen oli vähän riskinä, että nyt jäi muuten polvinivel siihen, että polviniveleen saattaa tulla myös sadetta ja yrittävät katsoa se silleen, sen sädetysalueen, että mahdollisimman vähän jäisi pysyvää haittaa siihen. No toisaalta, mutta jos revitään tuosta reisilihas kokonaan poikkea yksi kappale, niin eiköhän siinäkin aika paljon pysyvää haittaa tulee. Jep. Ja sitten muutakin siinä niitä näitä. Niin varmaan kiinnostaa se sädetysaika. 25 arkipäivää, eli sädetyspäivää. 5 viikkoa, ja tässä on kaikennäköisiä pääsiäisiä ja vappuja välissä. Niin se on kuule toukokuun loppu pitkässä, ennen kuin sädetyshoito on tehty. Sädetyshoito tehty, joo. Eipä siinä mitään. Tästä se alkaa. 9.4. siis PET-CT-koneella tuommoinen paikallinen kuvaus. Ja sitten sen jälkeen tuo maanantaina 14.4. on ensimmäinen sädehoito. Sitten se pitäisi ruveta miettimään sitä Kela-taksi-hommaa. No, tuossa oli semmonen homma, mikä ei tullut minulla mieleen, mutta vaimo mietti tätä, että kysypä tämä. Ei, kun äitkonkelohan se sanoo, puhelimessa äitkonkelo sanoo, että hei, muistapa kysyä että vähentääkö omaa vastuuta, omat ajot, mitä minä olen ajanut tänne monta kertaa tänne Joensuuhun, niin kysyin, niin kyllä, nyt pitää tehdä Kelalle kaikki, takautuvasti kaikki nämä tutkimuspäivät, niin silloin tulee merkintä sinne ja alkaa kuule se oma vastuu olemaan täynnä. Ei tarvitse maksaa koko summaa sitten. Kyllä joo, eli Kela-korvattavuus tulee täyteen ja pääsee Kela-taksilla hurryttelemaan. Joo. Oli siinä tosiaan kaikenlaista hurpatelttiin. Mie vähän kerroin tosiaan tästä, että miten tää niinku omasta mielestä on mennyt ja niin edespäin. Niin nyt vaan ruvetaan ajelemaan seuraavaan kohteeseen. Joo, minun pitää pysähtyä tässä tien varrella tuossa Karhumäellä. Minulla on tulossa siellä yllätys. Sisko laitteli viestiä, että mihin aikaan oot tiellä päin, että pyörähäppä tuossa. Että hänellä on juttu. Lähdetään sitä kahtomaan. No niin, nyt on käyty Karhumäellä. Onko se tuo ravintola Karhunmäki läheisyydessä? Ja takapenkillä on kuule kylmälaukku täynnä kaikkea lihaan liittyvää herkkua. Kuule, nyt on hyvä nimittäin jatkaa dieettiä. Kiitoksia sisko ja siskon mies tosiaan synttärilahjaksi niin keräsivät tuosta paikallisia tuotteita. Nopeasti voidaan katsoa, kunhan minä pääsen perille, niin minä voin pikkusen raottaa tuosta pussukoita. Mutta kuule, on makkaraa grilliin, on jauhelihaa, on pihviä, on kanapihviä, nakkeja. Taisi olla, oliko meetwurstinakkeja. Sitten onkohan prototyyppi tai tämän kesän erikoisuutta jopa pekonipihviä. On menneekö pekonipihvit testiin? Ai vittu!
vitsi. Kyllä ne tietää, mistä minä tykkään. Joo, mutta oliko tästä lääkärikäynnistä muuten sitten mitään ennen vaille? Eli nyt on käyty, selitetty on se, että sädehoito on laajalle alueelle tulle, eli tuosta polvesta nivuusia asti. Riskivyöhykkeellä on polvinivel, joka saattaa siitä ottaa ihteensä ja jopa viottuu. Näinkö joutuu polvileikkaukseen sitten, sitä mennään niin sanotusti vähän eli-ikkää sitä polvesta. Sama niin kuin lonkka. Ja puhetta oli siitä myös, että sitten kun se leikataan tuo kinttu ja siitä vejetään nuo imusolomukkeet tuosta nivuusista takakätteen, niin saattaa ruveta tulemaan sitten nestekertymistä, että joutuu käyttämään mikä se on? Tukisukkaa. Tukisukkaa kintussa. No, ne on sitten sen ajan murheita. Niitä ei mietitä nyt. Nyt käydään sädeitykset läpi ja sitten mietitään mitä tapahtuu. Mutta tosiaan laskettiin yhteen, että 25 hoitokertaa, niin se tarkoittaa, se on toukokuu on loppupuolella ja siitä kuukausi lepoaikkoa tai siis sitä jälkihoitoa. Niin se on kesäkuu, heinäkuu. Kesä-heinäkuu, niin on sitä leikkausta. Niin jumaliste, sehän sattuu mätäkuukaudelle tuo haavojen hoito. Voi helvetti. Siinä se onkin melkoinen homma. Mutta ei se mitään. Ei murehita näitä etukäteen. Kyllä. Mie aion vitkuttelen tästä nytten tuonne Kitteelle on Joensuun Kumpu Niittylahti risteyksessä, eli kohta tulen tuolle kiihytyskaistalle, eli ohituskaistalle. Ja täällä alkaa taas lunta satamaan. Joensuussa paistaa aurinko, mutta tänne mennään tuonne etelään päin, Kitteelle päin, niin täällä sattaa lunta. Hyvä. Ei mitään. 5 € maksoi pysäköinti tuolla pysäköintihallissa. Joo, ja sitten onkin eri talo on sille PET-TT-kuvaukselle, mitä normisti. Siinä on 2261 taas yhden eksynneen tai hävinneen ihmisen naamakuva oli. Joo, mutta ei mitään. Rasvoja sain, millä pitää ihtisä rasvata. Katsotaan, löydänkö meneteltä helposti. Taisimme löytää tuossa ja tuossa. Tämmösiä rasvoja pitää laittaa. Kysyin ravitsemuksesta, ravinnoista, mitä ravintoaineita ei saa missään nimessä, tai luontaistuotteita tai mitä tahansa, missä ei missään nimessä saa käyttää säteilytyksen aikana. Niin sanoi, että pitää syyä samalla tavalla kuin on syönyt tähänkin asti, ja missään nimessä ei saa mitään uusia kokeiluita aloittaa, koska ei voi tietää. Että heillä ei voi antaa minkäännäköistä neuvoa mihinkään ruokiin eikä mitään tietenkään, koska ei ole tutkittu faktaa. Joten MSM:kin jääpi nyt ainakin aloittamatta. Mutta liikuntaa pitäisi kuulemma harrastaa, niin kuin pitäisi joka tapauksessa. Minä olen sanonutkin, mie pilikkosin puita vaikka mitä kaikkea, jos ei nivelet olisi tulehtunut. Mutta tilanteen mukaan. Pakko tässä ruveta juoksumattoa käyttämään, treenaamaan lihasta tuohon Karloksen ympärille vähän tervettä lihasta ja niin edespäin. Hyvä. Minä jään tästä kotiin, niin minä kotona vähän villautan teille pussia ja kasseja, minkälaisia herkkuja minä sain. Ajetaan sinne.
No niin, nyt ollaan kotona. Katsotaan nopeasti vilastaa sinne kassiin. Kassiin, mitä meillä herkkuja on. Täällä. Joo. Eli. Grillimakkaroita monennäköisiä, uunimakkaroita. Siinä on pekonilenkkiä, El Toro grillimakkaraa, Aura persikkaa, Jokipoika grillimakkaraa, KLJ lenkkiä, ynnä muuta. Ja täällä on tosiaan niin metukkanakki, jokipokanakki. Tuolla alhaalla on sitten pihvejä, kanapihvejä ja kilotolkulla jauhelihaa. Joo, hei nyt lyvään nopeasti yhteen tää homma. Eli me en nyt ole ihan varma mitä mä oon kaikkea puhunut. Mutta joka tapauksessa sädehoitoa 25 kertaa, eli 25 arkipäivää, eli pääsiäinen, vappu, siirtää sitä eteenpäin. Mitä se maksaa? Se maksaa 18,60 € kappale, eli 25 kertaa 18,60. Iso lasku tulee. Kelaa taksilla ja vuoden alusta mitä on ajanut omalla autolla, niin minä ilmoitan Kelalle, niin se vähentää suoraan siitä 300 omavastuusta ne jutut ja mitä muuta. Eli toukokuun loppuun asti sädetellään, sitten kuukausi taukoa ja sen jälkeen kesä-heinäkuun vaihteessa leikkaus ja sitten mätäkuussa toipuminen. Tässä lyhykäisyydessä. Seuraavalla videolla jatketaan tätä hoitopolkua. Morjes!